Oletko porukan epäilevä Tuomas? Sanonta epäilevä Tuomas on peräisin Raamatusta, siitä yhdestä Jeesuksen oppilaasta, jolla oli pitkin matkaa muita skeptisempi asenne. Kun Jeesus oli jo joutunut vallanpitäjien epäsuosioon, Tuomas arveli Jeesuksen julkisen toiminnan päätyvän koko oppilasporukan kuolemaksi. Kaikkein parhaiten muistetaan kuitenkin Tuomaksen sanat, joilla hän kieltäytyy uskomasta Jeesuksen ylösnousemukseen, ellei saa laittaa sormeaan Jeesuksen haavoihin ja tuntea Jeesus aivan konkreettisella tavalla. Joissakin kristillisissä piireissä Tuomaan edustamasta epäilystä on tehty melkein hyve. Raamattu ei kuitenkaan kehota epäilemään, vaan uskomaan. Epäilys voi kuitenkin muuttua uskoksi, kun Jeesuksen haavat ja niiden merkitys konkretisoituvat omalla kohdalla.